Tällä viikolla on sekä täällä eduskunnassa että mediassa kohistus siitä, ovatko eduskunnan vierailijalistat julkista tietoa vai eivätkö ole. Mun mielestä sekä media että eduskunta on vähän hölmöillyt tässä asiassa. No, eduskunnassa tietysti on lähdetty aivan perustellusti ja oikeutetusti siitä, että tavallisten kansalaisten, jotka ehkä kokevat esimerkiksi joutuneensa viranomaismielivallan uhriksi, voivat tavata kansanedustajia ihan ilman mitään julkisuutta tai nimen julkistamista. No, siihen taas media on vastannut omalla tavallaan, eli että eihän hän heitä kiinnosta tavallisten kansalaisten tapaamiset. Tähän voisi sanoa, että ihan samalla argumentilla media joskus torjuu sen väitteen, että kyllä voidaan tällaista massavalvontaa ja teletunnisteita hommata kaikilta, koska eihän hän poliisia tai tiedusteluviranomaisia kiinnosta tavallisten kansalaisten puhelut tai sähköpostit. Siinä yhteydessä media tietysti pitää tällaista argumenttia täysin pöllönä ja mahdottomana hyväksyä. No, niin tai näin, niin eduskunta on nyt päättänyt, ja mielestäni ihan oikein, että nämä tapaamislistat ovat julkisia, eli että media saa niistä tietoa, ja eräs kansalaisjärjestö, joka ajaa avoimuutta, on jo ilmoittanut, että se kerää nämä tiedot mediaan käyttöön. Miten sitten media on näissä asioissa hölmöillyt? No, nyt on julkistettu sitten noin vuoden ajalta ilmeisesti tämmöisiä tapaamistietoja. Ja siitä on saatu otsikoita sitten mediaan, että esimerkiksi Helsingin Sanomiin, että tiedustelulakia on käyty hirveästi lobbaamassa eduskunnassa. Ajatella, että täällä on ollut suojelupoliisin ja oikeusministeriön ja sisäministeriön virkamiehiä tämän asian tiimoilla. No kai niitä on ollut, kun ne kuuluu siihen parlamentaariseen seurantaryhmään, joka tässä talossa on kokoontunut ja jonka tehtävänä on ollut nimenomaan tiedustelulainsäädännön valmistelun seuraaminen. Eli lobbaamisena on pidetty sitä, että virkamiehet aivan virka-asemansa mukaisesti ja jäseninä näissä työryhmissä ovat käyneet näiden työryhmien kokouksessa eduskunnassa. No sitten on käynyt ilmi, että kansanedustajia ja ministeri Laura Rätyä, seuran paljastus, on käynyt paljon tapaamassa alan toimijat, järjestöt ja muut alan toimijat. No, onko se nyt joku uutinen? Se olisi mun mielestä uutinen, että esimerkiksi ministeri Räty, joka toimi sosiaali- ja terveyspuolen ministerinä, ei olisi tavannut alan toimijoita. Tai edustaja Mika Lintilä, joka oli valmistautumassa kauppa- ja teollisuusministerin, eli työ- ja elinkeinoministerin hommaa, ei olisi tavannut siihen liittyviä järjestöjä ja toimijoita. Siis kaiken kaikkiaan. Tässä ei ole mitään mystiikkaa, tässä ei ole mitään ihmeellistä, tässä ei ole mitään salattua, tässä ei ole mitään paljastettavaa. Suomessa järjestöt, yritykset, kaikenlaiset järjestöt käyvät tapaamassa kansanedustajia ja muita poliitikkoja ja ajavat omaa asiansa, siis sitä, jos ne on luonnonsuojelujärjestö, ne ajaa sitä asiaa, jos ne on kehitysyhteistyöjärjestö, ne ajaa sitä asiaa, jos ne on finanssialan järjestö, ne ajaa sitä asiaa ja muuta. Näin tämä homma on. Ei tässä ole mitään ihmeellistä, ei tässä ole mitään salattavaa. Eikä tässä ole mitään paljastettavaa. Siis oikeasti, jos joku poliitikko sitten tapaisi jonkun sellaisen tahon edustajaa, että se todella haluaisi salata sen tapaamisen syystä tai toisesta, niin ei se tietystikään tapaisi sitä täällä eduskunnassa, eduskunnan kuppilassa, vaan tässä kaupungissa on miljoona muuta paikkaa, mihin tällaisen tapaamisen halutessaan voi järjestää. Eli riisutaan mystiikka tästä asiasta, riisutaan kaikki turhat epäluulot ja niiden lietsominen ja pannaan julki kaikki, mikä voidaan ja hyvä, niin ei näissä ole mitään mystiikkaa. Hei, tämä oikeastaan lopuksi, että huomenna ja ylihuomenna, lauantaina ja sunnuntaina täällä eduskunnassa on teemaan liittyen avoimet ovet. Jokainen teistä voi tulla tänne käymään ja täällä tutustumaan tähän upeasti remontoituun uuteen eduskuntataloon, siis vanhaan eduskuntataloon, joka on remontoitu uuteen uskoon. Eli tämä tällä kertaa. Ehkä me näemme täällä lauantaina tai sunnuntaina. Moi! Fautsi! Kulhollinen karkkeja. Ei sieltä. Suklaata. Vaude. Ja sanottiin, että saa tulla ja saa kuvata. Kai sä kuvasit jotain salaisia paperia. Hashtag VenTV.